IS-laitteet voivat helpottaa monen heikkonäköisen elämää. Tässä videossa annamme neuvoja sinulle, joka haluat hyödyntää iPadisi tai iPhonesi ominaisuuksia arkipäivän toimissa. iPadin ja iPhonein tekstejä ja kontrasteja saa muokattua niin, että ne näkyvät paremmin heikkonäköiselle. Muutokset tehdään laitteen asetusvalikossa, yleiset sekä näyttö- ja kirkkausvalikoissa. Säädä näytön kirkkaus sopivaksi liukusäätimellä. Käyttöapuvalikossa voidaan vaihtaa näytön värit käänteisiksi, jolloin mahdolliset häikäisyhaitat vähenevät. Myös tekstiä suurentava zoomaustoiminto asetetaan täällä. Voit suurentaa tekstin kokoa myös tekstin kokoasetuksella. Säädä teksti liukusäätimellä haluamasi kokoiseksi. Dynaamista tekstiä käyttävät ohjelmat, kuten tekstiviestit, sähköposti ja muistio, osaavat käyttää valitsemaasi kirjainkokoa. Huomaa, että kaikissa ohjelmissa teksti ei suurene. Jos pitkien tekstien lukeminen rasittaa silmiä, voi VoiceOver-puhetoiminnon avulla kuunnella esimerkiksi pitkät uutisartikkelit. VoiceOver otetaan käyttöön käyttöapuvalikossa. VoiceOveria käytettäessä iPhonein tai iPadin ohjauseleet ovat normaalista poikkeavia. Niiden käyttöä voi harjoitella käyttöapuvalikossa kohdassa VoiceOver. Aiemmin mainitun tekstiä suurentavan zoomaustoiminnon saat käyttöön käyttöapuvalikossa. Valitse käyttöapu ja sitten zoomaus ja ota toiminto käyttöön. Voit tämän jälkeen suurentaa näyttöä kaksoisnapauttamalla sitä kolmella sormella. Toiminnon saa pois päältä samalla tavalla. Tekstiä ja kuvia voi yleensä suurentaa iOS-laitteen ruudulla nipistyseleellä. Jos sivut on tehty pelkästään mobiilikäyttöön ja niitä ei voi suurentaa, voi käyttöön ottaa edellä neuvotun zoomaustoiminnon. Moni heikkonäköinen suunnittelee esimerkiksi vieraassa paikassa asioinnin etukäteen. Ongelmana saattaa olla vaikkapa sisäänkäynnin löytyminen. Tällaisiin tilanteisiin voi käyttää apuna iOS-laitteen karttasovellusta ja Googlen Street View-näkymää, jossa haluttua rakennusta voi tarkastella etukäteen. iOS-laitteen kameraa voi käyttää suurentavana apuvälineenä esimerkiksi katukylttien lukemiseen tai kaupan hintalappujen tarkasteluun. Ota kameralla kuva kohteesta. Voit jo kuvatessasi zoomata mahdollisimman lähelle. Jos tämä ei riitä, katso ottamaasi kuvaa ja suurenna sitä nipistyseleellä. iOS-laitteeseen voi asentaa monenlaisia sovelluksia, joista on apua harrastustoiminnassa. Tekstiä tallentavia sovelluksia voi käyttää vaikkapa laulukirjana tai muistilistan tekoon. Kaunis päivä, mä oon sopivasti onnellinen. Helsingin ja Uudenmaan näkövammaiset ry. Koko projekti, koko@hun.fi.